19.7. Repuveden kansallispuisto 2022. Lähdetään täällä vähän kävelemään tätä reittiä. Täällä katsellaan, mihin mennään. Meillä on tämmönen kettukin tässä. Ketullussin reitti. Täällä on tämmönen puinen kettukin. Täällä on aika paljon ihmisiä. Ketullussin reitti ja sit mennään. Ollaan täällä reitillä ihan alkupäässä. Täällä on tällaiset hienot maisemat. Katsotaan täältä tuolla. Nyt lähdetään tästä jatkamaan matkaa. Tällaiset portaat kävellä alas. Sitten matka jatkuu. Täällä on aika paljon ihmisiä. Ei se haittaa. Parkkipaikka, iso parkkipaikka, täynnä autoja. Me jatketaan tästä nyt matkaa ja tätä päivää. Upeat maisemat täällä Etelä-Suomessakin. Täällä reitillä ollaan edelleen ja täältä tulee koko ajan upeita maisemia. Kohta lähdetään nousemaan, mutta tähän tuli tämmönen mukava kallio ja avautuu tuonne järvelle näkymät. Todella kaunis päivä tänään ja upeat maisemat täällä. Suomen luonto on kaunista. Tästä kun katsoo, näyttää upealta. Täältä pääsee sitten tuonne takaisin. Tullaan tällaisia mukavia pieniä portaita täällä, että pahempia paikkoja, niin pääsee portaista nousemaan hyvin ylöspäin. Tultiin tällaisen upealle sillalle. Mennään katsomaan. Tuolla on aika upeat paikat tuolla alhaalla. Käydään tuosta katsomassa. Aika hienot maisemat tässä. Tuonne avautuu järveä ja tässä on sitten tätä siltaa. Tuossa on silta päällä. Kävellään tästä tuonne sillalle. Tästä. Ai kun on upeat maisemat. Nää ei anna oikeita kuvaa tää. Tää ei anna oikeita kuvaa nytten tää kamera.
Ja täällä puolella on tällaista. Nyt lähdetään tällaisia jyrkkiä, korkeita portaita menee tonne ylös. Tosi jyrkät, en tiedä. 20, melkein 30 metriä korkea. Tästä lähdetään nousemaan. Täällä ripsii vähän vettä, mutta tää ei oo paha sade. Tää on semmoista pientä tihkusadetta. Tekee ihan hyvää, kun tulee raitista ilmaa ja happea enemmän. Oikein hyvä. Sieltä Marisa tulee ylöspäin. Tän verran tultu ja täällä on aika hienot maisemat. Tossakin on tommonen jännä kielke. Tää ylös, mutta ei olla vielä ihan ylhäällä. Täällä on jännästä kalliohalennut. Sataa vähän, niin tuo on niin liukas, niin viitti mennä tuonne taiteilemaan. Siellä on jyrkkä tiputus tuonne alas. Tässä on tämmönen tosi upea näköalapaikka. Järvi menee tuolla ja saari hienosti sen takana menee tuolla. Mutkittelee toi järvi joka suuntaan. Pikkusen korkeammalle. Täällä on näin hienot paikat. Tosi upeat näköalat. En tiedä näkyykö videolla hyvin, mutta tässä on tosi kauniin näköistä. Nyt tultiin tällaiselle käsinveivattavalle lossille. Tätä omiin käsin vedetään sitä, niin päästään yli. Ootellaan sitä vähän. Menee tuolla. Koht tulee ja sitten mennään sen yli. No niin, sieltä se lautta tulee. Ripeä nuori mies vetää tuossa. Ei näy häntä. Ihan vähän tuosta noin. Sieltä se lautta tulee ja sitten vetämällä yli. Tämmönen vanhan ajan kansankeino. Lautta on näköjään ponttoonien päällä. Sieltä se lautta tulla hipsuttelee. Vaijerit nousee vedestä.
Nyt mennään tämän lautan päällä. Kädet vaan näkyy tosta kun vedetään. Mennään toiselle puolelle. Tuommoinen se oli se lossi. Ketun lossi, tässä lukee. Ketun lossi Voxveri. Just äsken sattui. Just äsken loppu sade ja sai vaihdettua vaatteet. Oli ihan litimärkä teepaita. Tuli kylmä ja vaihdettiin vähän enemmän päälle. Ja sitten kun vähän aikaa oltiin, niin alkoi taas tulee aurinko ja se vesisade, rankka vesisade ja kylmyys häipi. Äkkiä se Suomen keli vaihtuu ja muuttuu. Siellä mennään kanootilla. Suomen kesä näyttää parhaat puolet. Täällä on tämmösiä kanootteja ihmiset vuokrata saa. Näitä on aika paljon mennyt ristiin rastiin tuolla. Tuolla näkyy kaukana se iso silta, korkea silta, missä oltiin. Ja sieltä me katsottiin tänne näin tonne pitkälle. Ja tuolla näkyy ne kalliot, missä me oltiin. No niin, nyt tultiin reitiltä pois ja kävellään tuohon. Tässä on tuommoinen syömäpaikka. Katokset ja kaikki. Siellä on jotakin Savoporon lohikeittoa tai jotakin sellaista. Emäntä ottaa sitä ja saa nähdä mitä mä otan. Sitten matka jatkuu siitä. Käydään Kotkassa vielä tämän jälkeen, kun päästään täältä. Mennään siellä käymään. Tässä on Kotkan Sutelan Prismon pihalta kuvattu illalla hieno sateenkaari. Todella upea ja näkyy noi värit tosi selvästi. Mahtavaa. Tultiin 20. päivä keskiviikkona toisena päivänä tänne Repoveren kansallispuistolle ja nyt lähdetään tuonne Kuutin kanavalle. Koppelon kierros oli se reitti minne mennään. Täällä on nyt tuulee ja on vähän viileämpää ja ei pitäisi sataa yhtään, niin katsotaan tämmönen mukava reitti. Semmoinen 80 kilometriä tänään retkeillä. Nyt tosta lähdetään kävelemään ja katsotaan mitä sieltä vastaan tulee. Tuolla näkyy Tervajärvi ja Hermosenlahti. Tätä Koppelon kierrosta kävellään täällä. Kierretään tätä Tervajärveä. Tuolla jossakin kun katsoo isoja kallioita, niin mennään niille näköillä paikoille. Matkaa tulee 80 kilsaa. Täällä on tämmönen mielenkiintoinen polku, leveä polku, kiveä ja kallio. Mukava kävellä. Ees takaisin. Välillä vähän noussaa, lasketaan ja sit tulee ihan tasasta. Tää on ihan mukava reitti. Reitillä on tämmönen tulentekopaikka. Voi syödä grillata vähän. Taukopaikka. Mukavan näköistä täällä. Kallioisia rantoja tuolla. Korkeita kallioja. Tultiin polkua pitkin. Täällä on mukavia paikkoja. Pääsee aina katsomaan järvellä tällaisia kivoja paikkoja. Upeat paikat täältä. Hienot näköalat. Ei välttämättä videos näitä miltään, mutta paikan päällä on tosi upeita.
vielä tää jatkuu tänne. Tää mukava paikka tässä. Katsellaan maisemia tonne vastarannalle. Tosi kivan näköinen paikka tää Repoveden kansallispuisto. Täällä on ihan mahtavan näköistä. Tästä päästään ihailemaan noita kalliota tuolla vastarannalla, että siellä. Täällä on välillä tällaisia tosi jyrkkiä nousuja ja laskuja, ja tässä on nyt yksi tämmönen yksi jyrkkä lasku. Nyt ollaan taas menossa alamäkeen. Välillä noussaa jyrkkää ylös ja välillä jyrkkää alas, ja tuolta tullaan alas ja mennään tonne. Tosi jyrkkä alamäki, mutta tuossa on tuollaiset valtavan upeat kallioseinämät. En tiedä näkyykö videossa hyvin, mutta upean näköistä. Sammalle on kasvanut tuonne alas kallioon, mutta ylhäällä näkyy sitten enemmän kallio. Kuuma on, mutta onneksi täällä metässä on vähän viileämpää ja ylhäällä tuulee jonkun verran. Jatketaan tästä matkaa kohti kanavaa. Tässä reitillä näkyy vähän niitä kallioita, menee tuonne pitkän matkan. Polku jatkuu tästä ja alaspäin pikkuhiljaa. Nyt mennään sinne kanavalle ja tuolla alhaalla on, jos näkyy, siellä on tuommoinen tukkeja juoksutettu aikoina. Nythän tuolla ei enää ole vettä, mutta joskus kun on ollut vettä korkeammalla, sieltä on mennyt tukit eteenpäin. Tästä sitten kävellä kanavalle, Kuutin kanava. Saa nähdä minkä näköinen se oikein on. Nyt ollaan ihan tässä kanavan rannalla ja tästä se on mennyt ja tuolta ne tukit on mennyt. Tässä on tuommoinen, kerrotaan vähän mitä siinä on. Uittoruuhi on tän nimi, lukee tossa. Se menee sinne pitkään. Vaimo on löytänyt makkaran grillauspaikan, sillä on taas terveysmakkara. No niin, se paljastukin, että se kanava on tässä. Tämä on itse asiassa se kanava. Tämä on se kanava. Tästä entisaikaa laitettiin uittoruuheen pitkin sitten puut menemään tulemaan. Tässä näin. Tuosta ne menee noin. Tänne tuli tommonen pikkunen venepaatti täynnä matkustajia. Siellä on tuommoinen risteily tuonne järvelle. 22 euroa maksaa, mutta ei nyt tällä kertaa mennä kuin kävellä. Täällä on tämmöinen uimaranta. Ihmiset käy tuolla paljon uimassa. Kaiken näköistä täällä on. Kanava jäi taakse ja nyt mennään Lojukoskia kohti, mutta tultiin tähän rannalle, kun löydettiin tällainen upea paikka. Tässä on tällainen paikka, niin tässä on tosi mukava. Vaimo saattaa käydä pulahtamassa uimassa, mutta tällä kertaa mä en mene. Täällä on mukava kävellä näillä kivillä ja täällä sitten upeat maisemat. Katsotaan, mitä kaikkea täältä löydetään. Tämähän on aivan upeat nämä kivet ja kalliot.
isoja kiviä. Lohjemme tää. Upea paikka. Ollaan vielä tässä rannalla. Vaimo kävi pulahtamassa tuolla vedessä. Ja sitten kun katsotaan tänne, niin täällä on tosi upeat, en tiedä näkyykö videolla hyvin, mutta on tosi upeat tommoset jylhät kalliot. Täällä on niitä ollut koko aika joka puolella. Luonto on kaunis. Syntiinlankeemuksen tilassakin. Jumala on luonut kauniin luonnon. Tuolla on upeat korkeat kalliot ja tästä tulee tällainen tosi jyrkkä ylämäki ja näitä tulee jyrkkiä ja ylä- ja alamäkiä ja auta muu kuin lähteä lompsimaan ylöspäin. Nyt ollaan Lojukoskella. Tämä on aika erikoinen paikka. Tien. Tuosta menee silta ja sitten tonne noin ja matka jatkuu. Täällä reitillä edelleen ja nyt tullaan Sulkusalmen sillalle. Ja sit matka jatkuu tästä. Tästä on vähän alle 3 kilsaa parkkipaikalle, missä meidän auto. Täällä aurinko paistaa siellä. Tällaiset maisemat täällä. Tästä vaan mennä. Täällä on mukava vilposta, vaikka on kuuma ilma, mutta tuulee aika mukavasti viileästi. Pari kilometriä vielä autolla ja parkkipaikalla. Sitten tulee vähän yli 8 kilometriä matkaa. Ja eilen meni tosi hyvin, mutta tämä on ollut niin helle ja kuuma, niin mulla oli vähän aikaa sitten viikon kuumetauti ja virtsatien tulehus, niin en tiedä onko se vienyt vähän voimia, mutta nyt tuntuu vähän raskaalta kävellä tää lenkki, mutta eiköhän tää tästä, kun pikkusen aina huiva. Nyt mennään taas alamäkeen ja tää on todella jyrkkä ja pitkä alamäki tuon. Täällä on tällaisia nousuja ja alamäkiä. Tää on aika rankkaa, vaikka kun 8 kilsaa vähän. Nyt tää reitti kulkee tässä järvenrannan ihan vieressä. Rantoja pitkin. Siellä on järveä. Tää polku on aika melkoinen. Välillä on kiveä ja välillä vaikka mitä. Aika kivikkoista. Nyt se menee näin tässä ihan. Järvi on tuossa vieressä ja polku menee tässä. Täällä on kivan näköistä. Nyt me tullaan parkkipaikalle ja tässä olikin kuule semmonen juttu, että tuli vähän yli 10 kilsaa kävelty. Meillä oli trackerit päällä. Yli 10 kilsaa tuli. Täällä on vaimo ketun kanssa. Repovene oma kettu. No niin, repoveden retket päättyy tähän. Siinä on meidän Honda Civic ja nyt ei kun nokka kohti kotia Sysmää. Katsotaan missä ensi kerralla retkeillä. Me katsottiin tuossa kaunista suomalaista luontoa ja Raamattu sanoo, että Jumala on luonut maailman ihmisen ja koko luomakunnan.
Raamattu sanoo, että syntiin lankemuksen jälkeen, kun ihminen lankee syntiin, niin koko luomakunta on synnin orjuuden vallassa. Mutta Herra Jeesus sanoo ratkaisun. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Eli tulee uskoa Herraa Jeesukseen. Ja tämä parannus tarkoittaa sitä, että ihminen katuu syntejä, tunnustaa syntinsä ja haluaa uskoa Herraa Jeesukseen, että Jeesus on Herra, Messias ja pelastaja. Ja kun ihminen tekee tällä tavalla raamatullisen parannuksen uskoa Jeesukseen, niin hän saa Jumalan armosta pelastuksen lahjan ilmaiseksi. Ja ihminen saa syntinsä anteeksi ja iankaikkisen elämän Herra Jeesuksen veren ja sovitustyön tähden. Ja tämä on todellakin suurta Jumalan armoa. Tämä maailman aika, missä me nyt eletään, menee koko ajan vaikeammaksi ja pahemmaksi. Ja ainut vaihtoehto tässä on usko Herraa Jeesukseen, että saa Jumalan armosta pelastuksen. Ja silloin selviytyy tässä ajassa ja yli kuoleman, koska uskon kautta Herraa Jeesukseen ihminen saa iankaikkisen elämän, joka ei koskaan pääty. Ruumillinen kuolema uskovaiselle on sellainen, että siinä tämä ruumiin elämä päättyy, mutta sielun elämä jatkuu. Ja Jumala on luvannut tehdä uudet taivaat ja maat, uuden Jerusalemin, jossa kaikkina aikoina Jumalan pelastamat ihmiset saa asua iankaikkisesti, onnellisesti, missä ei ole kuolemaa, kärsimystä eikä syntiä. Eli lupaukset on mitä mahtavimmat. Ja Jumalan sana on totta. Mutta ei mulla tässä mitään muuta kuin se on moippa.